Moi pitkästä aikaa ja tervetuloa seuraamaan Hää-sarjan kolmatta osaa. Edellisestä jaksosta on aika kauan aikaa, koska viime vuoden loppupuolella hääjärjestelyt ei mitenkään erityisesti edenneet, mutta nyt kun eletään maaliskuun loppupuolta ja hääkesä lähenee kovaa vauhtia, niin nyt päästään taas kunnolla syventymään juhlien järjestämiseen. Tämän päivän aiheena on puhua häiden tyylistä, koristeluista, kutsuista ja sitten mä myös vilautan teille mun hääkengät, jotka on juuri saapuneet ja pukua mä en tuu ennen häitä näyttämään, mutta hääkengät haluan teille esitellä. Mutta ennen kuin mennään näihin tyyliasioihin, niin käydään nopeasti läpi vähän tätä aikajanaa, että mitä tähän mennessä on tehty. Okei, aloitetaan siitä, että tällä hetkellä mun hääpuvun suunnittelu on siis käynnissä. Se aloitettiin jo viime vuoden puolella. Mulla on vielä pari sovitusta jäljellä, kunnes puku on valmis. Ja puvusta tulee todella upea ja mun näköinen. Ja ei siitä sen enempää. Hääbändi on varattu, videokuvaaja on varattu, valokuvaaja on varattu, hääyö on varattu, kutsut on lähetetty. Kutsuista tuli mun mielestä todella ihanat ja meidän näköiset. Meillä oli oikeastaan aika hauska kutsujen kokoamispaja Tomaksen kanssa yksi viikonloppu. Me haluttiin semmoiset hienot itse tehdyt sinetit niihin kirjekuoriin. Ja täytyy sanoa, että hyvä, ettei palannut koko kämppä maan tasalle, kun me vähän näitä sinettejä askareltiin. Mutta kutsuista tuli tosi ihanat ja vierailta on tullut myös ihanaa palautetta niistä. Ja näissä kutsuissa on ehdottomasti sitä meidän häiden tyyliä jo näkyvissä. Semmoista luonnonläheisyyttä ja haluttiin niihin kutsuihin tehdä vähän niin kuin semmoinen pieni sneak peek siitä, minkälainen se hääpaikka ja minkälainen se juhlatila tulee olemaan. Ja kutsut me tilattiin Anna S. kutsukortit nimiseltä firmalta. Mä paljon etin hääkutsujen tekijöitä ja jotenkin toi visuaalinen ilme miellytti meidän silmää, niin päädyttiin siihen. Ja koska läpi hääsarjan rahasta avoimesti puhuminen on ollut se juttu, niin kutsukortit maksoi 515,80 €. Ja tähän sisältyi siis kutsu, sitten semmoinen infokortti sinne väliin ja kirjekuoret. Ja näitä me tilattiin 50 kappaletta. Ja vieraita on siis kutsuttu enemmänkin kuin 50, koska yhdellä kutsulla pystyi aina kokonaisia perheitä kutsumaan, niin siinä tuli hyvää säästöä. Kutsujen lisäksi tältä samalta palveluntarjoajalta olisi tarkoitus tilata myös muita paperituotteita vähän myöhemmin, sit kun selviää, että kuinka moni vieraista pääsee paikalle. Eli on tarkoitus tilata esimerkiksi menukortit, ohjelmakortit ja nimikortit sitten pöytiin. Hääkutsujen lisäksi mä oon saanut kutsun mun omiin polttareihini, mikä on todella jännittävää. Ne on tässä keväällä tulossa ja mä voisin niistä puhua jollain videolla lisää, jos teitä kiinnostaa. No sitten koristelu ja kukat. Mä oon ollut yhteydessä ihan tällaiseen hääsuunnittelijaan, joka on auttanut meitä suunnittelemaan koristelua tähän häätilaan ja sitten hänen kauttaan me myös saadaan näitä koristeita. Ja tää oli mulle jotenkin alusta asti aika selkeä juttu, että mä en halua käyttää hirveitä määriä rahaa siihen, että mä itse ostan uutena koristeita, vaan halusin sen sijaan käyttää rahaa ammattilaisen palveluun ja osaamiseen. Ja hänellä on myöskin sitten oma varasto täynnä koristeita, joita voi uudelleen käyttää. Niin tää jotenkin tuntui luontevammalta vaihtoehdolta ja se on myöskin vähentänyt omaa stressiä siitä koristelusta. Toki tähän on pitänyt budjetoida erikseen rahaa ja sitä menisi varmasti paljon vähemmän, jos ne omin kätösin askartelis. Ja rahaa koristeluun on budjetoitu 1 000 €. Ja tähän summaan sisältyy siis tämän paikan koristelu, hääväen kukat eli morsiuskimppu, sulhasten vieheet, kaason kukkaranneke, heittokimppu, sitten kukkakoristeet esimerkiksi pöytiin, hääkaaren koristelu ja sitten kaikki muu rekvisiitta. Ja sitten tietysti ihan se koristelutyö ja suunnittelu. Sitten jos puhutaan tästä häiden tyylistä, niin mä voisin vilauttaa teille vähän mun Pinterest-kansioa, jossa näkyy sitä semmoista estetiikkaa ja visuaalista ilmettä, jota itse ainakin toivoisin näihin juhliin. Eli täällä näkyy nyt tätä estetiikkaa, jota meidän häihin olisi tulossa.
tosi tällaista luonnonläheistä. Värimaailma on selkeästi vihreä ja valkoinen. Mun mielestä esimerkiksi tässä on aivan ihanat nämä pöytäkoristeet, että tuossa on vähän tuollaista vihreitä, onkohan eukalyptuksen lehtiä keskellä pöytää. Moni on muuten kysynyt, että vihitäänkö meidät kirkossa, niin kuulutaan kyllä molemmat kirkkoon, mutta ei vihitä kirkossa, vaan kaikki tapahtuu siellä samalla juhlapaikalla ja sinne olisi sitten tarkoitus tällainen hääkaari roudata paikalle ja vähän kelistä riippuen joko ulkona puutarhassa on vihkiminen tai sitten tämän juhlapaikan sisällä. Näitä koristeluita suunnitellessa on huomannut kyllä sen, että ehdottomasti suurin meno on kukat. Et esimerkiksi tämmöisille näyttäville hääkimpuille tulee aika paljon hintaa ja sitten muille koristeille, esimerkiksi just tähän hääkaareen, mitä enemmän siihen haluaa vehreyttä ja rehevyyttä, niin sitä enemmän se tulee tietysti myös maksamaan. Mutta se täytyy kyllä sanoa, että pitkin tätä sarjaa, kun mä oon välillä kauhistellut jotain hintoja, mitä vaikka joku catering tulee maksamaan tai koristelut, niin se ei missään nimessä tarkoita sitä, että mä vähättelisin näiden ammattilaisten tarjoamia palveluita. Vaan mä oon vaan niin kokematon tämän suhteen. Ei ole tullut tällaisia juhlia ikinä järjestettyä, ei ole tullut käytettyä rahaa ikinä mihinkään näin paljon, niin ei tällaisia juttuja vaan voi tietää etukäteen. Ja välillä tulee yllätyksiä ja isoja rahamenoja, mutta tässä matkan varrella opitaan. Tässä Refe kuvaa sulhasten ja bestmanien vieheistä. Näissäkin on tosi tämmöinen luonnonläheinen tunnelma ja tarkoituksena olisi käyttää semmoisia tosi luonnonmukaisen näköisiä kukkia. Sitten vielä muutama tärkeä seikka, jotka on pitänyt ottaa huomioon näitä juhlia järjestäessä. Ja yksi näistä seikoista on esteettömyys. Eli se, että juhlapaikalle pääsee esteettömästi kulkemaan, siellä ei ole portaita tai jos on, niin on hyvät rampit, on esteettömät WC:t. Ja just niin, että esimerkiksi mun sisko, joka saapuu paikalle sähköpyörätuolilla, pystyy liikkumaan siellä esteettömästi ilman ongelmia. Toinen tärkeä seikka on alkoholittomuus. Tästä mä oon aiemminkin puhunut ja tää me haluttiin kertoa ihan kutsussa. Meidän hääkutsuissa luki, että huomioithan, että juhlat ovat täysin alkoholittomat. Ja se oli jotenkin niin kuin jännä fiilis kirjoittaa se erikseen sinne kutsuun, mutta myös tosi tärkeä juttu, koska toi vaikuttaa ihan siihen, että miten ihmiset saapuu paikalle. Kaikki voi tulla omalla autolla ja palata myös sillä omalla autolla takaisin. Että se myöskin selittää monia asioita, että ei tarvitse tilailla takseja tai muita kuljetuksia, koska kaikki pystyy liikkumaan samalla tavalla kuin on itsekin sinne juhlapaikalle saapuneet. Kolmas tärkeä seikka, mikä kirjoitettiin myös kutsuihin, on se, että juhlimme vain aikuisten kesken. Eli nämä on lapsivapaat häät. Ja tämä voi olla sellainen juttu, mistä joku voi pahastua, mutta nämä on kuitenkin meidän juhlat. Ja näin se on. Sellaisia juttuja tällä kertaa. Nyt jos mietitte, että mitä puuttuu vielä, niin juomat. Alkoholittomat juomat puuttuu ja ohjelman suunnittelu. Ja niistä lisää myöhemmin. Vielä ennen kuin lopetan, mä esittelen teille ne mun kengät. All right, tyypit. Mun hääkengät on tässä. Unboxaus. Mä en kestä. Mä siis tuossa viime kuussa puhuin hääkengistä IG-storissa ja laitoin tosi monesta eri hintaluokasta eri vaihtoehtoja näytille ja vähän analysoin niitä ja pyysin teiltä myöskin fiiliksiä. Ja nää kengät siis ihan alusta asti oli mun mieleen. Mä rakastan tämmöstä vähän 60-luvun henkeä näissä, ja kun mä laitoin kuvan näistä kengistä storyin, niin aivan sairaan moni laittoi viestiä, että noin ne on. Noin on ihan sun näköiset. Mut siis kattokaa näitä. Tää on ihan superhieno tää kultainen yksityiskohta täällä. Nää on aivan mielettömän hyvät jalassa.
tuntuu semmoiselta, että jalat kestää hyvin, vaikka vähän korkoa onkin. Nämä myöskin sopii ihan täydellisesti siihen mun tulevaan hääpukuun. Ja nämä on ollut mulla jo sovituksessa mukana ja se on ihan täydellinen matchi. Joten mä oon näistä hyvin innoissani. Ja kyllä, näillä oli hintaa, nämä oli aika tyyriit. Mutta mä keksin näille monta eri käyttötarkoitusta myöskin häiden jälkeen. Ja sit kuitenkin olin valmis panostamaan hääkenkiin. Et se on sit ihanaa, että on sellaiset spessut kengät, jotka on just omaan mieleen ja sopii täydellisesti pukuun. Ja hei muuten, jos mietit, että miten meidän hääpuvut ja hääkengät ja tämmöiset tulee istumaan tuohon hääbudjettiin, niin ei mitenkään, eikä ole tarkoituskaan ollut. Meidän hääbudjetti on meidän yhteinen budjetti, jolla nämä juhlat järjestetään, mutta sitten molemmat henkilökohtaisesti panostaa omiin hääpukuihin ja muihin juttuihin sen verran kuin haluaa. Mutta näistä mä oon todella, todella innoissani. Nämä on siis täydelliset hääkengät. Mut hei, tämmöstä tänään. Kiitos tosi paljon, että katsoitte. Kertokaa fiiliksiä kommentteihin ja jos teillä on jotain kysyttävää, niin niitäkin saa laittaa tuonne kommentteihin. Ja hääsarja etenee tässä kevään mittaan. Vielä on jaksoja jonkin verran tulossa, joten niitä kohti. Ihanaa päivää kaikille ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi! And I'll be coming home, and you'll be going strong, and I know